Hei sä nuori! Ootko miettinyt lukioon tulemista? Kansi miettii lisää. Lukiossa saat tosi hyvän yleissivistävän perusopetuksen. Ja tänne voi tulla vaikka sulla olisi mitään haju, mitä sä oot aikuisena vielä. Menenpä. No niin. Mulla ei ollut esiluokan jälkeen mitään hajua, mitä mä haluan tehdä, joten mä päädyin aloittamaan lukioon. Lukio on sellaista, millaiseksi sen itsellesi teet. Sä voit valita kursseja, joita sä haluat. Se on lukio, että tietenkin kolmessa vuodessa heti käy. Jos haluat tätä paljon renomin ja vielä se on neljässä vuodessa. Kiitos! Eikös tällaisia luokkia meidän koulusta löytyy ja mä sanoisin, että on tosi monipuoliset puitteet opiskella ja mä tykkään tosi paljon tästä luokkien monipuolisuudesta, mitä täällä on. Kyllä. On. Tasa-arvo on aina tärkein asia tässä koulussa. Välillä pitää kannata jerpua. Täällä on tätä nykyään vähän auki 160 oppilasta. Niin ja jos sulla on joku harrastus, niin sä saat siitä kurssin. Tervetuloa Alavuden lukioon!